No niin, eli mua pyydettiin tekemään postaus mun laukun sisällöstä ja tässä on mun laukku ja mun polvet. Ja täältä mun laukusta löytyy aurinkolasit, avaimet, koulukirja, toinen, kolmas, neljäs ja penaali. Ja sitten täältä löytyy kaksi tämmöistä koulujuttua ja näytelmäkirja, manga, toinen manga, laskin. Näin kaunis, ihanan monimutkainen. Sitten täältä löytyy mun ihana latelammas Tangle Teaser ja hanskat, purkkaa, no, deodorantti, lompakko, roskaa, huulikiilto, Taimasta tuotu peili, mummo ja ukki toi. Sitten täältä löytyy kuulokkeet. Löytyykö täältä muuta? Sitten täällä on roskaa. Ei kun oli tuolla vielä. Huuliroska. Nyt se on tyhjä. Ja lisää on sitten näistä kaikista, että miksi on mitäkin, niin blogissa. Käykää ihan katsomassa.